se tietysti riippuu just, että minkä tyyppistä teknistä velkaa on. Useimmiten se on semmoista, että on tehty vaikka kevyet testit tai ei ole kirjoittu testejä ollenkaan. Näitäkin tapauksia teette on ollut. Itsekin olen tehnyt näitä. Tai tavallaan, että se on niin kuin se tekninen toteutus, se bisneslogiikka vähän niin kuin ontuu tai se on niin kuin muuten vaan niin kuin syöpästä koodia. Ja tavallaan ei ole aikaa nyt lähteä, niin kuin se pitäisi räjäyttää vaikka isommin. Mutta sitten taas se niin kuin kaikki kumuloituu, kaikki tämmöiset. Että jos sitä missään kohtaa ei niin kuin oteta takaisin, niin sitten Simo-Pekan korko-korolle-efekti tulee vielä rajummin vastaan jossain vaiheessa. Että sitten niitä pieniä pesäkkeitä on siellä ympäri ämpäri koko codebasea. Ja ne voi olla vielä vähän niin kuin eri elinkaarelta ne erilaiset velat, että tavallaan sitten se codebasein niin kuin laatu tai yhtenäisyys myös niin kuin kärsii, että se ei näytä tunnu samanlaiselta, luettavuus sun muu, että sä et voi niin kuin luottaa siihen, että nämä on niin kuin ne meidän patternit tai paradigmat tai praktiset, millä me tehdään, kun se ympäri ämpäri löytyy vähän erinäköistä kamaa. Tuo muuten mielenkiintoinen pointti, toi testaus sinänsä, että myös siis tavallaan se on ehkä itsellekin semmoinen, mikä niin kuin käsitys siitä, että mikä on järkevää ja hyvää testaamista edelleen niin kuin kasvaa tai tavallaan siitä oppii aina uutta, mutta niin kuin teknisen velan perspektiivistä se, niin kuin se testipatteristo on se, mikä mahdollistaa sitä teknisen velan poismaksua myös siltä osin, että sä voit kirjoittaa vaikka toiminnallisuuksia uusiksi niin, että sun ei tarvitse pelätä, että sieltä niin kuin ne rahaa tekevät bisnesominaisuudet hajoaa. Että tavallaan siinä mielessä just toi testien puuttumattomuus on niin kuin teknistä velkaa, mutta myös semmoinen, että on testattu väärin ja aina kun sä muutat jotain, että vaikka sä teet uuden fiitsan, niin sit sulla 10 testiä hajoaa ja täytyy ruveta jonkun pähkäilemään, että no mikäs näissä nyt hajoaa ja mikä on ongelma, niin se on tavallaan myös ne testit voi olla itsessäänkin niin kuin teknistä velkaa. Et se on kyllä sellainen aina semmoinen haasteellinen aspekti miettiä, että mikä on järkevää testaamista. On joo, että tavallaan niin kuin, miten sä nyt sanois, siis kaikkea ei ole järkeä testata. Että pitäisi niin kuin ehkä miettiä sit ne testit tai jokaisella varmaan tiimillä on joku unit test coverage, mitä halutaan saavuttaa, mutta tavallaan se coverage ei kerro kaikkea. Sä voit saada niin kuin väärillä testeillä sitä coveragea ylöspäin. Että mä oon ihan samaa mieltä, että se niin kuin turhien testien ylläpito, etenkin jos ne on vaikka monimutkaisia jotain end-to-end testeitä vastaavaa, missä on paljon pieniä, niin kuin mitkä voi hajata niin kuin siellä sun täällä muutoksista, niin se on niin kuin tosi työlästä. Ja no, tämä on niin kuin oma aiheensa ehkä seuraavaan podcastiin, että miten testataan oikein. Niin. Et meillähän oli tuo Jani Grönman tuosta noin puhumassa laadunvarmistuksessa, missä vähän sivuttiin näitä asioita, mutta ehkä tästä saisi vielä tarkemman tämmöisen käytännönläheisemmän quality assurance niin kuin devaajille tai tiimille. Tuli muuten tästä huonosta testistä mieleen, että tämä on esimerkki elävästä elämästä. Tein joskus back in the day työtä alustalla, missä oli niin ihan kovaa kaudettu limitti, että 75% koodista pitää olla unit testattu, että sen pystyy ylipäätään releaseaamaan liveen. Joo. Ja me setti saatiin jatkokehitettäväksi yksi projekti. Ja jossain kohtaa me löydettiin sieltä yksi filu, jossa oli yksi metodi, jossa oli 20 000 riviä niin kuin string SNS-alustusta. Siis tämmöistä niin kuin nonsensea. Ja sitten me löydettiin sitä vastaavaa testifilu, missä oli yksi testi, joka kutsui tätä metodia tekemättä mitään. Ja se oli niin kuin ihan vain sen takia, että se oli 20 000 rivillä, kun siinä oli yksi testi, niin se testi katsoi sen blokin ja saati se coverage tarpeeksi ylös. Ai et, kaunista. Hyvin tiivistyy tekninen velka kyllä nimenomaan, siinä on otettu vähän. Niin. Aika ovela kyllä, pitänyt päästä liveksi ton kanssa, niin siellä on. Joku on antanut rajan ja toinen on keksinyt oikotien. Niin, siinä mielessä just päästään niin kuin mielenkiintoisiin aiheisiin tavallaan, että aina kun joku järjestelmä, joku systeemi on sovittuja käytäntöä tai tämmöisiä niin kuin mitä tahansa säännöksiä. Ja sitten kun löydetään semmoinen kohta, missä joku tekee tahallaan väärin, että kiertää niitä sääntöjä, niin se ei, niin kuin,
se kertoo siitä huonosta systeemistä, eikä niinkään siitä niin kuin henkilöstä. Sehän on vaan tavallaan niin kuin selkeästi havainnut, että se workflow tai että joku coverage-vaatimus ei välttämättä niin kuin itsessään vielä tee mitään. No en tiedä, saattaa se kertoa tietysti vähän jotain siitä henkilöstä. Siis. Hyvin positiivinen näkökanta. Mutta ehkä käytännönläheisempi esimerkki, mikä ei ole ihan noin dramaattinen, mitä itsekin olen harrastanut, siis käyttöliittymäkomponenttia tämmöistä snapshot-testausta. Et käytännössä niin kuin rendaat sen stringin ja sitten tsekkaat sieltä jotain. No, mitä tapahtuu, kun se muutetaan CSS-klassi, mikä ei mitenkään vaikuta sen toiminnallisuuteen? Testi huutaa hoosiannaa, ei mene läpi. Aha, niin pitää päivittää snapshotti. No se on ihan paska testi, koska mikään bisneslogiikka, toiminnallisuus ei muuttunut, se toimii täysin yhä, mutta mä validoin sitä niin kuin toiminnallisuutta ihan väärällä tavalla. Että tavallaan niin kuin, periaatteessa, jos mä halusin vaikka katsoa, että onko joku class name lisätty jonnekin elementille, niin toi on niin kuin väärä tapa tehdä toi snapshot. Joo, tai aikuisen perusentyjen testauksessakin näkee, että sä rakennat selektorit class namea päälle, ja ihan kaikki muutokset hajottaa ne, ja sitten sun testimassa se on semmoista niin kuin, vähän niin kuin kallistaa tai hidastaa, että tarvitsee tai roskaa. Se, kun se alkaa hidastaa sua, niin sitten käy helposti niin, että jengi alkaa ignoraamaan niitä testejä, kyllä, jolloin sitten koko niin jutusta katoo pohja. En ole koskaan kuullut semmoisesta, että disabloitaisiin testit hetkessä aikaa, kun ne on niin flimsyjä, että ne menee silloin tällöin läpi. En ole koskaan kuullut tämmöistä. Tuntematon tilanne. No on kyllä noi snapshot-testit, niin kuin mä oon löytänyt niille yhden ihan ok käyttötapauksen, mikä on ollut sillä lailla, että jos niin kuin on vaikka ympäristökohtaisia konfiguraatiofiluja tai tällaisia konfeja, niin niiden tavallaan silloin, kun se diffi on selkeä, mikä, että siellä on joku vaikka booleanin arvo muuttunut truest falseksi, että se diffi on selkeä, niin sitten se on ihan jees, mutta siis käytännössä aina se niin kuin menee semmoiseen tilanteeseen, että se tyyppi, joka on tehnyt sen muutoksen, mikä muuttaa sitä snapshottia, ei niin kuin näe yhtään, että miksi toi nyt on muuttunut, onko tämä niin kuin hyvä vai huono juttu, että päivitetään snapshotit. Se on niin kuin vaan, niin kuin ei siitä ole mitään hyötyä sitä. Se on tavallaan niin kuin niiden ylläpidettävyys ja tavallaan niin kuin se validointi on just tosi ongelmallista. Mm. Että se on niin kuin, mieluummin kirjoittaisi vaikka tosi spesifin selektori, mikä ottaa yhdestä elementistä yhden attribuutin ja ei ota sitä millään class name, millä vaan on esimerkiksi joku data test ja sitten joku ID, mikä on semanttinen, sanotaan vaikka data test continue tai joku niin kuin submit button, tämä ja tämä page, tämä ja tämä komponentti. Silloin vaikka se testi menee läpi, tavallaan se toiminnallisuuden voi testata, vaikka se niin kuin nappula siirrettäisiin kokonaan toisen näkymään toisen komponenttiin, koska sitten se selektori on kuitenkin niin kuin pysyy, kiertää sen niin kuin jutun mukana. Mutta nämä on ehkä menetä spesifimmin siihen testausaiheisen podcastiin, mikä meillä on tulossa tulevaisuudessa. Se selvästi niin kuin ainakin aiheesta riittäisi jutelta. Vaikka. Joo, mä yritän päätä tehdä tässä omilla tietotaidollani. Niinhän me kaikki. Niin, mutta